Juomat on juotu ja ryyppäminen loppu tähän. Ollaan kyllä. Pöytä notkuvaa, täynnä höyryviä käänteisherkkuja. Puhuja yrittää tekohampaat irvessä, vainaasta keksiä hyvää sanomista. Pohjimmiltaan hän oli lempeä, miellyttävä ja jopa älykäs. Taitavasti sen kätki hän kaikilta meiltä, häntä muistakaamme. Ruumiin lämmöllä, miksei täällä humppaa soi. Syyttäkää vain kanttoria, ei jalkiolla lähdevaihto passoa. Miksei täällä humppaa soi. Ei ukolla oo helppoa, ei kirkkouruissa taida olla ryhmäkorea. Arkussakaan oo järin mukavata, balsamointilitkut naamaa kutittaa. Ääni eristeissä toivomisen varaa, läpi kuuluu pastorin potaska. Pohjimmiltaan hän oli lempeä, miellyttävä ja jopa älykäs. Taitavasti